No niin, hei ihmiset, part 4. Eli tämä, mä sanoin kuvauksen jälkeen, että mä olen videoinut sut, tai siis sun puhetta, koska mä haluan tuoda mun seuraajille ilmi, että minkälainen elämä on mustalaisen elämä, vaikka se yrittää olla kuinka rehellinen, niin se ei käy ihmisille. Sä olet aina huonompi ihminen, kun sinä omistat mustan pään. Jos tämä erehdys olisi sattunut kantasuomalaiselle, kauppa olisi pyytänyt anteeksi, että hei anteeksi, kun me mentiin tekemään susta rikosilmoitus. No niin, tämä rouva halusi soittaa poliisit paikalle, mutta poliisit ei sitten tullut. Mä sanoin, että julkisella paikalla saa äänittää omaa keskustelua toisen ihmisen kanssa. Mä en ole kuvannut sun naamaa, mä en ole kertonut, kuka sä olet, että mä vaan haluan tuoda mun seuraajille tätä minun arkea, miten vaikeaa on olla mustalainen. Mä olen asioinut tuossa kaupassa 1,5 vuotta. Mä olen keskittänyt kaikki mun 7-henkisen perheen ostokset tuohon kauppaan. Usealla 100 eurolla ostanut tavaraa. Ja ne syyttää mua nyt erehdyksestä varkaaksi. Poliisi ei sitten tullut paikalle ja mä sanoin, että okei, mun täytyy mennä nyt ostamaan salikortti, että mä lähden, mutta mä en enää asioi teidän kaupassa. Ja ihmiset, te varmasti tiedätte, ketkä olette mua pitempään seurannut, minkälainen ihminen mä oon. Mä oon kyllä köyhä ihminen, mutta mun ei tarvi varastaa kermaa ja jauhelihaa. Se oli puhdas erehdys. Ja näettekö, vaikka mustalainen haluaa kuinka selvittää asiat ja olla rehellinen, se ei vaan käy, koska sä olet mustalainen. Sä olet aina huonommassa valossa kuin kaikki muut. Ja sitten te ihmettelette, miksi mustalaiset käyttäytyy, miten käyttäytyy. Vaikka mustalainen tekee 3-4-kertaisesti sen työn, mitä kantasuomalainen, niin se ei vaan riitä. Mun tunnetila tällä hetkellä on erittäin vihainen, pettynyt. Mä saan rikosrekisterimerkinnän näpistyksestä, vaikka mä en ole mitään varastanut. Mulla on ihan puhdas rikosrekisteri. Ja siis mua oikeasti itkettää. Mua itkettää se, että minkälaisessa yhteiskunnassa me eletään. Ja mun täytyy sanoa suoraan, että Ikaalisten poliisi ihmetteli myös kans tätä kaupan toimintaa, että miksi se ei käy. Poliisi uskoi mua, että se on ollut erehdys ja lupasi kirjata mun tiedot sinne, että mä olen käynyt selvittämässä tätä asiaa ja halunnut selvittää. Ja poliisi ihan ymmärsi, että mä en enää noita tuotteita halua maksaa ja poliisi sanoi suoraan, että erehdyksiä sattuu kaikille, että tosi ikävää. Katsokaa kaikki osat. Hyvää päivänjatkoa kaikille.